en stor sista avdelning och tröcka loppet. Loppet körs programenligt. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään 6 hullu duunari vauhdilla liikkeelle, hyvin liikkeelle myös 2 tähti menemään, mutta hullu duunari kärkeen, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen ja tähti menevän sen kantaan. 7 rallitähkä lähti myös juoksuralta hyvin liikkeelle, on 3. ensimmäisessä kaarteessa, vahvasti avannut takamatkalta 13 draken. Se etenee jo toisen radan letkan veturiksi, kun on ensimmäisen kaarteen pohjassa, 3. myös 14 karkurin valssi. Drakeni toista rataa pitkin vahvasti kohti kärkeä. 7. rallitähkä on 3. sisällä, 4. sisällä, 1 ohi kiitävä, kääntää nyt toiselle Drakenin taakse ja 14. karkurivalsi jatkaa edelleen vahvasti 3. kohti kärkeä, jossa 6. hullu duunari kellottaa avauspuolikkaaksi 28,5. 1,5 kierrosta on matkaa maaliin. 5 Villi Hiisi taivaltaa toista rataa 4. 5. on 3. Viehko Venla. Sisäradalla puolestaan 4. on 8 Notarike. Notarikin takana on 11 Ypä ja 10 Muiston Prinssi. Kun 1300 metriä matkaa maaliin, Viehko Venlan takana toista rataa 4 Siporin Santtu. Sitä seuraa 12 Sokru. Tämän takana suosikki 9 Eeti, jota seuraa 15 Koivun Tähti. Ja 16 Oivosoutu tulee sisärataa porukan hännillä viimeisenä. Etusuoraa tullaan. Ja 6 Hullu Duunari on kärjessä 1000 metriä aikaan 27.0255. Toinen puolikas eli vauhti on vain kiristynyt. Ja nyt 13 Draken vaatimaan vielä lisää vauhtia kärkihevoselta. 2 tähti menevä seuraa johtava, 14 karkurivarsi toisessa ulkona, 3. pari 7 ralli tähkä, 1 ohi kiitävä, 3. kierrossa on 3 Viehko Venla, sen takana 3. 4 Siporin Santtu ja tämä taakse 9 Eeti, mutta Eetillä on 50 metriä kärkeen matkaa, jossa rinnakkain 6 hullu duunari 13 Draken. Johtavan takana jatkaa 2 tähti menevä toisessa ulkona, 14 karkurin valssi, 1 ohi kiitävä laukkaa 3. ulkoa. Mennään viimeistä kertaa takaa suoraan ja 13 Draken on saamassa yli ottereen numerosta 6 hullu duunari, 3. puolikas 23.5. Eipä ihme, että 13 Draken prässää itsensä kärkeen. 6 hullu duunari pysyy sen vauhdissaan johtavan kannassa. 2 tähti menevä 3. sisärataa pitkin. Sen rinnalla 14 karkuri varsi 400 metriä matkaa maaliin ja 13 Draken jatkaa kärkipaikalla. Sen takana on 6 hullu duunari tästä kaksikosta 10 metriä numeroon 2 tähti menevä, jonka rinnalta on väsymässä 14 karkurin valssi, siis rataa seuraavana 7 ralli tähkä. Kaukaa takaa yrittää 9 Eeti, mutta sillä on todella pitkä matka kärki kaksikko, joka on karannut muilta. 13 Drakeni johtaa. 6 hullu duunari heittää haasteen, kun on runsaat 100 metriä matkaa maaliin. 13 Draken kuitenkin kontraa. 6 hullu duunari on hyvin kakkosena, sillä matkaa muihin on runsaasti. 3. tsemppaa 7 ralli tähkä. 1. on 13 Draken. Viimeiset 500 metriä 27.0. Siistä Femundrameettäärä tsykysyy 0.
Lähdön 9 voittajaksi vahvistetaan numero 13 Draken. 25.2 voittoaika. Draken voitto on aika hieno esityksen päätteeksi. Jani Ruotsalainen, mitäs mietit siinä, kun paikka olikin johtava rinnalla? No ei siinä mitään, että tämä on mennyt siitä ennenkin ja tämä on niin hyvässä kunnossa nyt, ettei se kyllä pelottanut yhtään. Miten helppoon tyyliin hevonen lopulta piti ykköseksi? Ja kyllä se peli helposti piti, että tuossa keulassa rupesi vähän laiskottelemaan taas, mutta kyllä sillä varoja oli ihan jonkun verran vielä. Miten ainakin omaisemme on näyttänyt, että nyt viime ja tämä esitys, kun on kesäbalanssiin siirtynyt, vielä on löytynyt yksi pykälä, miltä se on tuntunut kärryille? No joo, kyllä paljon notkeampaa on, että se viime kerralla niin se vorsalaukka jää kaivelemaan aika pahastikin, että se on oikein, niin kuin, jos voi sanoa, niin vielä parempi kuin tänään, mutta kyllä tämä paljon notkeampaa on tämä meneminen kesäkengässä. Onnitellut vuotosta. Kiitoksia. Lähdön 9 voitovien numero 13 Draken. Marjo ja Elisa Wahlsten ovat Drakenin kasvattajat. Petra Suvinen Joroisilta omistaa. Anna-Kaisa Tenhunen on hoitaja, Miika Tenhunen valmentaja. Ohjaksissa oli Jani Ruotsalainen. 25.2 oli komea voittoaika. Lämpimät onnittelut. Voittajaa illan viimeisessä lähdössä onnittelemassa Lentotullin urheilukerho. Ja hyvä yleisö, vaikka tämä oli viimeinen lähtö, ei kannata lähteä vielä kotiin, sillä Finlandia-kutsuja on vielä tänään luvassa. Sitten ääneen Litmasen Jake. No niin, sitten huomio tänne seremoniakehään. Täällä tällainen pieni erityinen ohjelmanumero ravien päätteeksi. Miika Lähdeniemi, kerropa mistä on kyse. No niinhän siinä kävi, että tämä ilta poiki kaksi Finlandia kutsua, eli sekä Graceful Swamp että Next Direction. Toivotetaan tervetulleeksi. Annetaan aplodit. Ensinnäkin Next Direction, Ikka Nurmonen, olitko jo Timo Hulkkosen yhteydessä, eli päästäänkö osallistuminen jo vahvistamaan? No kyllä, varmaan pystytään vahvistamaan, että kyllä ollaan mielenkiinnolla tulossa mukaan. Mitä luulet, millainen sana on Next Directionille sanottavana tuossa kilpailussa? No lähtöpaikat ratkaisee paljon, mutta
tänään hevonen osoitti, että se pystyy lähtemään todella kovaa ja se on yksi iso apu tuossa lähdössä. Selvä. Ei muuta kuin onnittelut hienosta kutsusta. Kiitos paljon. Ja toinen kutsun saanut Graceful Swamp ja E.P. Mäkinen. Aikamoinen juttu. 4-vuotias hevonen kutsutaan Finlandia-ajoon. En nyt ainakaan ulkoa muistista muista, että onko Suomessa näin. Suomalaista ei ainakaan taida olla kutsuttu. Mitä mietteitä nyt päällimmäisenä? Unelmien täyttymys. Osaatko jo vastata, nähdäänkö Graceful Swamp tuossa kilpailussa vai haluatteko vielä miettiä yön yli tai vähän pidempäänkin? Siis kyllä mä sen osaan nähdä tässä kilpailussa, mutta en mä osaa ihan varmasti vielä sanoa, että mikä on mun ratkaisuni. Että mielenkiintoinen on se 4-vuotiskilpailukin. Tulee hieno lähtö, varmaan kansainvälinen 4-vuotislähtö. Mutta 11 pitää mennä siinä 4-vuotislähdössä täysmatka. Ja tämä varmaan menee 9,5 Finlandiaa, jossa sen mailin, mutta riittääkö se siinä mihinkään? Että mun tarvii pohtia näitä asioita. Selvä. Onnittelut myös sinulle kutsusta. Sydämellinen kiitos. Näin 2 Finlandia-kutsua siis jaettiin tänään. 4-vuotistähden voiton vienyt Graceful Swamp ja E.P. Mäkinen ja iso kengän voittanut Next Direction ja Iikka Nurmonen saivat tänään kutsun. 7 kutsua on jaettu ja 3 on vielä jakamatta. Oikein lämpimät onnittelut tänään kutsun saaneille. Finlandia juhlallisuuksien jälkeen takaisin keskiviikkoarkeen. 13.6.7 kuuluu tulojärjestys lähdöstä 9. 13.6.7 Ordningsvölden i mål. Ja Toto tulosta viimeisestä lähdöstä 9. Voittajakerroin 4.14, sijakertoimet 1.73, 6.22 ja 17.06. Kaksarikerroin 42.36, troikan kerroin 1905.71 ja päivän duon kerroin.